Jukka, mihin mennään? Pian del Voglio. Miks? Just siksi! Me ollaan Passo del Futassa. Siinä täällä on camping-alue, hirveä konakämpping. Tässä on vähän tällä hetkellä niinku vessoilla, mutta ihan sikamukava mamma myi meille kivasti. Sieltä myi meille kaiken näköisiä tarjouksia pisti. Pistettiin katoksi niinku 40, maksettiin 26 euroa ja vielä 4 euroa päälle, niin meikä pääs pyykkää ja aineet ja kaikki. Noin kolikot, aivan mahtava paikka. Ystävät rakkaat, tervetuloa tällaiseen opettavaisen ohjelmaan nimeltä www.markkupyykkaa.fi. No ensinnäkin, hyvät rakkaat katsojamme, tarvitset pesuainetta. Pesuaine on tärkeää. Sitten tarvitset ilpesukoneen. Sitten tarvitset ilpyykkiä. Ilpyykkos. Näin suomeksi sanottuna. Ja sitten vähän lämmitellään. Näin. Käsiä pyöritellään. Noin. Ja sitten lähdetään pyykkäämään. Elikkä. Jos äiti nyt oikein mulle on kertonut, niin ensin avataan. Sitten vaatteet tänne päin. Noin ne on siellä. Sitten mitä vitsiä sitten tapahtui? Mainosta alkoi. Konakämppi. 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 Hei, kämppää täällä. Nyt minäkin tein. Konakämppi. No niin, taktisen mainostauon jälkeen. Ymmärrämme jälleen varmin, siis pyyki, koneeseen, aine, formula, sinne niin perä, näin! Laitetaan, miks täällä haisi? No niin, sitten pistetään kiinni, kiinni, sitten. Yes. Ja sitten tämä kolikko. Noi. Ja press play. Mitäs sitten? No niin, ja näin saamme koneen pyörimään. Ja 50 minuuttia myöhemmin pyykit ovat pesty. Noin! Noin! Kivasti siinä on märkä pyykki, kalsarit oli siinä. No niin, ja pyykit ovat valmiina kuivattavaksi. Iltaa tää on! Ja
aamulla pyyhki on kuivaa. Vaikka kalsarit on maassa. Vähän tuuli yöllä. Onko ne yhtään kuivunut? On ne vähän. Sillain semistä. Apinalle kitkatti. Ota siitä vähän. Noin, sinne se syö sitten.